Telalinko ja sen käyttöönotto käydään läpi nyt tässä videossa. Lingon kasaaminen on kaikin puolin aika simppeli operaatio, että irrotettuna on nämä liukutallat. Sitten etään torven pidikkeet ja nämäkin on valmiiksi oikeassa järjestyksessä. Ja sitten mikä tarvitaan, niin on yksi virta-avain. Ilman tätä niin ei kone lähde käyntiin, että se pitää olla tuikattuna tonne pohjaan noin. Tää torven välille kuuluu tämmönen muovilaippa. Ja tässä on pakkauksessa ne muovi päällä, niin kattokaa, ettei tää lähde irti ja mene sinne roskikseen niiden muovien mukana. Että se jää tonne, niin tää tulee tukevammin paikalleen. Ja sitten näitte asennus käy helposti, kun ei tosiaan puraa tätä pakettia, vaan pujottaa sen täältä alapuolelta näin. Niin sitten noitten latikoiden kanssa siihen jää just oikea välys, että pultit voi kiristää kunnolla kiinni. Ja torvi pyörii silti veivinkaan oikealla tavalla. Sitten jos ton toisen lattaraudan laittaa tähän päälle ja kiristää ruuvit pohjaan, niin ei torvi pyöri enää ollenkaan. Suositus on, että pistää pressin kanssa sinne vielä 10-15 painallusta, niin sitten ollaan sataa varmoja, että siellä on rasvaa. Sitten tää lingon ohjaustangon tai sarvien kiinnitys, niin on ihan simppeli. Tässä on tämmöset muotoillut prikaat ja mutterit ja muotoiltu pultin kanta, niin mitään muuta kuin ne otetaan pois ja nostetaan sarvi paikalle. Katsotaan vaan, ettei noi vaijerit jää mitenkään kierroksille solmuun tuohon noin, että ne on suorassa. Nostaa tän paikoille. Ei siinä ole muita vaijereja kiinnikään kuin noi kääntövaijerit alun perin. Tässä voi loppua vähän kädet kesken, mutta kyllä tän tähän yksinkin ihan hyvin saa paikalleen, kun puristaa toisella puolella kunnolla. Ei pääse tippumaan. Niin, ja sitten täällä on irtonaisena on sekä tämä vetovaijeri ja linkopuolen vaijeri ja kahvalämpäri ja ajovalon johto. Johto on irti täällä ja sitten on vielä toi kääntömekanismin vaijeri. Niiden asentamisessa ei ole oikein missään muuten mitään, kun katsotaan toi vaijerien säätö tossa seuraavassa vaiheessa, mutta katsoo, ettei se jää mihinkään solmuun tässä matkan varrella. Se tulee näistä tähän oikeanpuoleiseen, tuohon toiseen se ei mahdukaan, niin kiinni. Mutta ensin täytyy tää pujottaa täältä tänne ylös tää mutkanippa ja täällä on paikka sille, näin. Ja sen jälkeen niin vedetään vaijeri pienen esikireyteen ja katsotaan se säätö sit, kun saadaan kone käyntiin. Mut nyrkkisääntö näillä molemmille vivuille on se, että oli kyseessä sit tää linko tai toi vetovaijeri tai kahva, niin yksi kolmasosa vähintään pitää olla tyhjää liikettä. Ja viimeistään puolivälissä pitää lähteä linko päälle tai linko liikkeelle. Kumpaa kahvaa sit painetaankaan, niin silloin vaijerisääntö on oikein. Muuten täytyy täältä ottaa mutteri auki tai sitten tästä vaijerin välisäädöstä, niin säätää se kohille. Et jos se on liian kireellä, että se lähtee heti linko päälle, kun millin painaa tätä, niin on riski rikkoa hihnat tai kitkapyörä vetopuolen tapauksessa. Ja sitten taas, jos se lähtee linko päälle vasta täällä ihan lopussa, niin se ei kiristä kunnolla hihnoja. Ja sitten on taas, kun tulee enemmän lunta, niin on riski, että hihnat rikkoutuu. Et sitä kuluu ajon aikanakin sit hiukan seurata, että se aina on niin kun viimeistään puolesvälis, niin lähtee linko päälle tai linko liikkeelle. Vaijerin kanssa ihan sama homma. Pujotellaan se täältä ylös ja kahvassa on sille sitten reikä täällä. Toinen vaihtoehto on tulpattu kiinni, että sitä ei voi väärään saadakaan, että se menee tuohon. Tää on hiukan ahdas väli, mutta kyllä sen tonne saa sujautettua paikalleen. Ja sitten taas sama homma tämän säädön kanssa, että kun saa koneen käyntiin, niin pitää tarkastaa se, missä kohtaa se lähtee liikkeelle ja tarvittaessa säätää hyvä välys siihen kahvaan. Ja sitten
on nämä kääntövivut, niin nekin on helpoin testata, sit kun linko käy ja liikkuu, että ne toimii oikein. Et näiden tarkoitus on aina pysäyttää sen puolen tela, kummalla puolella tätä vipua painetaan kesken ajon, niin se helpottaa kääntämistä huomattavan paljon. Ja sitten on toi linko heittotorve, niin lipan säätövaijeri. Se kuuluu tosta tankin puolelta pujottaa tonne torvelle. Sitten on vielä tää vaihdetanko. Vaihdetanko, niin sen kiinnitys käy ihan tämmösillä sokilla. Täällä on jouset ja prikaat, mitkä kuuluu sitten laittaa niinku näin, että toi jousi jää tänne ulkopuolelle ja sitten niin sokan puolelle menee tää prikka. Prikka tänne, niin sitten se jää toimimaan jouhevasti toi vaihteisto. Elikkä noin. Tää yläpäässä on ihan sama. Ja täällä on sitten vielä vaihteiston säätö, jos siinä jostain syystä on niin, että ei pakitakaan, niin sitten täytyy tätä tangon pituutta muuttaa, mutta eipä ole tullut montaa uutta linkoa vastaan, missä olisi tarvinnut vaihdetangon säätöön koskea. Se on tehtaalla ollut kyllä hyvin laitettu paikalle. Sitten oli vielä nämä nupit tänne heittotorven läpälle. Sinne ensin prikka ja näitä ei saa paljon väärin asenneltua, että vaan pyöritellään pohjaa tuo. Ja. Näin pikkasen kiinni, niin sieltä lähti läppä toimimaan. Ja sitten vielä vaihdevipuun, niin nuppi paikalle, niin sama homma. Sitten me rupeaa olemaan linko siinä mallissa, että puuttuu enää nuo liukupalat tuolta ja moottorista öljyt. Eli niin moottoriöljyn tikku on tässä päällä tuotu hyvin ja kone on uutena kuiva. Eli tarkoittaa sitä, että moottoriin pitää lisätä öljy. Tässä on se keltainen lappu alun perin, niin se kertoo siitä, että koneessa ei öljyä ole. Vaijereille löytyy tämmöiset omat ohjurit, mitkä on tää sarves kiinni valmiina, niin niitten kanssa niin parhaaksi katsomallaan tavalla niin pistetään ne niin, että ne estää sen, ettei vaijerit karkaa mihinkään. Mä oon yleensä tänne lisännyt vielä yhden nippusiteen pitää tota johtoa, kun sille ei oo muuten mitään oikein fiksua kiinni, ettei se oo käsikäynnistimen tiellä, niin hyvä muutaman nipparin siihen, niin tulee hyvä. Ja käynnistystä varten sitten täällä on polttoainehana, kaasuvipu. Katsotaan, että se on täysillä. Sitten löytyy ihan ryyppy ja vielä primeri. Painaa muutaman kerran primeria ja nykäisee narusta, niin koneen pitäisi lähteä käyntiin.